Olin. Ei ollut yhtään hajua eikä ollut mitään. Joo, en mä tajunnut sitä ollenkaan. Joo. Ja se tässä on kuitenkin niin paljon. Ole 불러도 되나요? 아이고야, 어리다 아이고야. Mitäs tykkäätte säästä tänään? Mahtava sää. On tosi hyvä kyllä. Onko se koreaksi jotenkin, että 날씨가 좋아요? 날씨가 좋아요. Me ollaan menossa tänään syömään kohta kyllä, että jaksakaa hetken aikaa. Totta kai. Mutta tässä on toi DDP, eli Dongdaemunin Design Plaza, niin me voidaan katsoa tää eka ja sitten mennä metrolla sinne, mitä mä olen valmistellut teille. Jaa. Aika mielenkiintoista kyllä. Tuossa on muuten sauna vai onko se sen niminen paikka? Tossa on sauna. Se on todellinen sauna, me voitais mennä sinne Jimsilpang. Joo, Jimsilpang. Miksi me mennään tänne nyt? Niin, no siis me ollaan menossa metroon. Joo, se tulee tonne alas myös. Mä näin, tuolla oli. Joo, mut kun sulla on, kun sulla on toi polvi kipeänä, niin otetaan hissi. Joo, mutta se on ihana. Täällä on hissi myöskin, tämmönen ihan suoraan hissi. Joo, niin sit ei tarvitse jäädä, että sä kulkee noita portaita läpi. No tiennyt ollenkaan, että tänne pääsee ihan niinku vapaasti sisälle. Me voidaan Ei me olla täällä käyty koskaan. Ja siis täällä on kaikki design-kaupat. Onks täällä kahviloita? Täällä on kahviloita ja tuolla on alhaalla myös jotain ruokapaikkoja. Mäkään en oo täällä hirveän paljon käynyt, mehän voitais tulla tänne vielä. Niin voitais tulla, joo. Ja tossa voi nähdä, että siellä on merkitty toi, että on metro tuolla M:llä. Vähän niinku, että helposti tunnistettavissa. Ja sitten että siellä on kans museo ja art hall vielä alempana. Täällä on taas vessat. Joo. Sekä molemmat. Tarviiks Kari sun? Haluatko? Joo. Me pestään kädet vaan mielellään tossa nyt ennen kuin Ei ollut yhtään hajua eikä ollut mitään. Naisten vessassa oli siivoja taas parhaillaan. Niin kuin aina kiillottamassa jotakin. Ja sitten me ollaan ihmetelty, että niillä on niin tosi, siis tää nyt on ehkä yksityiskohta, mutta ollaan kiinnitetty huomiota vaan, että paljon siivoja julkisissa tiloissa, esimerkiksi metrossa. Ja sitten heillä on niin kuin tarkasti niin kuin kaikki järjestyksessä heidän välineensä, työvälineensä. Tosi voi niin kuin luottaa, että on puhdasta, desinfioitua. Se aina yleensä on vessapaperia. Siis joskus tietysti on loppu, mutta se on tosi kiva, koska jos ajattelet julkinen vessa, niin voisi ajatella, että sitä huolehditaan. Niin, että sinne voi mennä sillä, että ei tarvitse tehdä sää. Ei, niin. Sitten täällä on tietysti aika jännä kokemus ollut se, että välillä on niitä lämmitettyjä ihania vessanpönttöjä, mikä Suomessa on aika tosi en mä ole vielä nähnyt. Joskus. Mutta se on niinku miellyttävä, mielenkiintoinen kokemus, ihan kuin olisi jossain luksus. Ja nyt me mennään ulos. Ja nyt kun me mennään tuonne metroon päin. Täällä on kyllä aika hyvät opasteet mun mielestä. Täällä on niin paljon asemia, niin voisi mennä aivan sekaiselle. Täällä on niinku aina eri värit, tietenkin. Ja sitten että vaikka on portteja, tässäkin 14, niin viitotettu, että missä. Et onhan se tietysti aina niinku ulkomaalaisille vähän haastavaa aluksi, mutta se auttaa valtavasti. Niin täällä on kyllä aika erilaista, mitä meillä. Mulla on niin pitkä aika, kun mä oon ollut Suomessa, en mä muista. No esimerkiksi se, että niinku noi tavaroita ihmiset niinku laittaa tuohon. Sitten tuollaiset säilytyslaatikot, mitä me ei olla kyllä itse käytetty vielä, kun ei ole tarvittu. Mutta ison näköisiä ja niinku jotenkin kiva ratkaisu metroa. Käydäänkö me tätä? Joo. No entä sitten nyt? Nyt me mennään metroon. Eikö se ole mukavaa, kun ei tarvitse ostaa erikseen sitä lippua joka kerta? Joo, se on tosi helppoa näin. Tämä se tekee miellyttäväksi matkustaa metrolla. Joo. Ei tarvitse niinku ajatella, että miten mä osaan ja mihin mä laitan. Niin. Mikä toi on niinku television näköinen, mikä tossa? Sä voit nähdä, tuu tänne. Sä voit nähdä siitä, että mistä se metro menee. Niin tossa on Uchiro 3가, Uchiro 4가 ja Dongdaemun Yoksamunha-공원. Eli Dongdaemun on tää. Joo. Ja meidän metro on just tullut. Mut sit sä voit nähdä, että milloin se seuraava tulee tosi kätevästi siitä. Okei, tosi kätevästi. kätevästi. Sä myös tietenkin ajan ja just sitä, että miten missä aikaisemmat metrot menee.
Joo, mä en tajunnut sitä ollenkaan, että mä oon jotenkin ollut ihan, että mikä ihmetaulu se on, että mitä se on. Aika... Niin, ja tietenkin, että hangul. Mutta onneksi sä osaat nyt lukea. Mä muutaman joo, ehkä mä löydän siellä Dongdaemun Yoksha Munhua Kongwan. Ja kun mä jotain nyt mennä kakkoslinjalla, niin koska kakkoslinja on vihreä linja, niin toikin on vihreä. Joo. Ja toikin on vihreä, toikin on vihreä. Että se on niinku kaikki, että sä tajuut sen. Mut sit kun sä menet tonne noin, missä on 4- ja 5-linja, niin sit se on eri. Niin siellä on sit eri värit. Joo. Sä voit tunnistaa kaikki niinku se on juuri kätevä. Kari, onko mikä fiilis? Joo, ihan hyvä fiilis. Joo. Täällä on kyllä tosi kätevä kulkea metrolla. Eikö se ookin? On täällä niinku hissikin, jos tarvii? Ei, joo, mutta tää on ihan mun mielestä hyvä näinkin. Ja varsinkin alaspäin on ihan tässä kiva mennä. Niin, täällä on muuten, huomaat, että tossakin on vihreä toi koko... Niin, sä tiedät, että sä oot oikeassa paikassa. Aivan. Täällä on hauska se, kun se metro tulee, niin se ääni on mun mielestä kiva. Että se niinku havahduttaa, että jos on vielä vaikka tulossa, niin voi vähän pistää vauhtia. Tajuaa, niinku, että ahaa. Siinä näkee, että mikä on... Niin, mikä on seuraava asema. Niin. Mikä on toi seinä tuossa? No, onko tää kun se juna tulee vai? Niin tosiaan tää ääni on eri, että silloin kun se tulee ja silloin kun se menee. Se on hyvä tietää ja että se aina niin kuin, että silloin sä tiedät, että milloin metro tulee. Mutta se niinku riippuu suunnasta. Ai jaa, sitä mä en oo tajunnut. Niin. Joo, aika mielenkiintoista. No mikä se oli toi ovien tarina, että... Niin, noi ovet on siis turvallisuussyistä, niin, mä arvelin. Niille raiteille. Se on tosi hyvä kyllä, jos meillä ei ole semmoisia Suomessa. Joo. Mikä ihmettä 4 kuutiometristä, jos puhutaan? No, siis täällä on myös se, että kerrotaan päivän ilmanlaatu. Ai jaa, no eikö aika selkeetähän se on, että tuosta pääset vessaan, kun meet tonne raput ylös. Niin. Ja sitten tuossa alhaalla taas, että tietenkin pääsee noille linjoille ja siellä on hissi. Aivan. Ja exit. Niin. Kyllä. Et tosi hyvä, kun on niinku sekä kuva että teksti. Joo. Molemmat vai mitä? Selkeä opastus, että sitä ymmärtää kyllä, vaikka ei kieltä osaisi. Niin ja sitten toiset ihmiset niin paremmin hahmottaa nuo kuvat ja toiset sitten taas tekstiin, niin sitten se on kätevä. Niin, että tosiaan sitä vielä jäin miettimään, että kun oli niin tosi siistit vessat täällä ja kaikki paperit ja kaikki siellä on ja siivotaan monta kertaa, niin on hauska nyt nähdä, että miten siisti tämä metro sitten on sisältä, kun sinne mennään ja minkälaista siellä on. Tosi mielenkiintoista. Let's go! Tässä on niinku vanhuksille omat niin onkin, niin on, sekin on hyvä. Ollaanko me vanhuksia? Ette ole nyt ihan vanhuksia, mun mielestä olette sen verran hyvässä kunnossa. Niin, joo. Niin tässä on, joo, siinä on hyvä nähdä. 안녕하세요 여러분, 저는 핀란드에서 온 율리아라고 하고요. 이번 2023년에 30살 됐고 한국도 이제 만나러 편하니까 아직 30살이 아니고 28살입니다. 안녕하세요 여러분, 저는 밤비고 저는 95년생이고 반갑습니다. 반갑습니다. 너무 솔직해도 되나? 원래도 아시아에 대한 관심이 많았는데 일본어 할 줄 아는 핀란드 사람들 좀 많고 그래가지고 한국어를 배우고 한국에 가면 조금 더 유니크하다 생각해서 그런 목표였고요. 행복하게 재밌게 살라고 왔습니다. 사실 공부를 되게 못했어요. 근데 제 친구가 이제 한국어 수업을 다녔고 같이 좀 다니면 안 될까 물어봐서 저도 뭐 같이 다닐 수는 있지. 공부를 못했는데 사실 한국어 공부는 저도 쉬웠어요. 그래서 뭔가 처음으로 나도 공부할 수 있다 마음이 있었고 분명이구나. 네, 뭘 해야 되는지 모르니까 일단 한국으로 왔었고 여행이 너무 좋았으니까 살기로 했습니다. 아 이거 돼야 되는 핀란드에서 거의 없어요. 그렇죠. 이거 핀란드에서는 워낙 하고 싶은 대로 네가 좋아하는 거 다 해라 약간 이런 느낌이라가지고 부모님이 원했던 것보다 개인적으로는 변호사 아니면 정치인 그런 스타일이었어가지고 저는 매년 바뀌었어요, 뭘 원하는 건지. 그래서 사실 하고 싶은 거 너무 많았었고 엄마는 진짜 너 하고 싶은 것만 하면 된다. 다만 취미나 이런 거는 하나 꼭 있어야 되고 그런 거는 있었는데 저는 대사관에서 한국에서 배웠고요. 대사관에서 한 2년 전에 1년 동안
일했고요. 원래는 이제 대학교에서 경영학과를 전공했지만 정치적인 거랑 나라 관계, 교류 이런 거에 대한 관심이 많았기 때문에 대사관에서 일하고 싶었는데 요즘은 어딘지도 알고 K-팝이든지 K-뷰티든지 사실 한국에서 핀란드 하는 거는 필요한가? 이 정도? 아는 사람들이 이제 뭐 교육, 복지가 좋다, 뭐 자연이 아름답다 약간 이 정도는 알 수는 있지만 모르는 거는 많아요. 그래가지고 대사관에서 일할 때 그런 것들 조금 더 한국 사람들한테도 알릴 수 있고 그런 핀란드랑 한국의 관계가 조금 더 가까워지게 도와줄 수 있는 기회라고 생각해서 대사관에서 일하고 싶었고 일하게 되었고 되게 좋은 경험이었어요. 2010년 때 부모님이랑 같이 한국 여행으로 왔어요. 그래가지고 그때는 한국에 와야겠다, 교환학생으로. 고등학교 때 교환학생 간다고 결정을 했기 때문에 뭐 그냥 마음먹었지. 아, 한국에 와서 한국에서 살면서 특별한 경험도 해보고 언어까지 배우겠다 이렇게 결정했는데 공부는 안 했지만 이렇게 인생 공부 이런 느낌으로 왔습니다. 반반이었어요. 왜냐하면 대학생 때는 많이 재밌겠다 생각을 했고요. 같이 학교를 다니는 애들 볼 때 너무 힘들게 살아야 되는 거 아닌가. 예를 들어 애들 낳고 그러면 애들이 한국에서 좀 핀란드보다 좀 힘들지 않을까 싶어서 조금 반반했던 것 같아요. 근데 일단 다시 오고 싶었어요. 바로 핀란드에 가자마자 당연히 되게 좋은 나라지만 너무 아직 부족했다. 먼 미래는 생각하지 않고 그냥 일단 가봐야겠다 했어요. 고등학교 졸업하고 처음에 한국 여행을 왔었고 그때 대학교 가다가 대학원을 가다가 결혼하게 됐어요. 그래서 원래 대학교만 다니고 다시 핀란드 갈 생각이었는데 지금은 그 계획은 좀 변했죠. 저도 처음에 이제 고등학교 때 한국어를 공부하다가 나라에 관심이 이제 생기니까 18살 되자마자 한국 여행을 갈 거다. 엄마는 이제 너무 어리니까 혼자 여행하면 절대 안 된다. 대신에 제 친오빠에게 이제 비행기표를 내줬어요. 그래서 저는 친오빠랑 한국 여행을 왔는데 당연히 여행은 좋죠. 여행은 막 명동에서 쇼핑을 하고 막 홍대에서 놀고 막 그러다가 이제 일주일 있다가 이러다가 여행 때는 좋은 면만 그죠. 핀란드 갔을 때 무조건 한국은 가야 된다. 거기서 대학교 다니고 싶다 마음을 먹고 다시 이제 왔어요. 언니가 원래 이제 영국에 유학 갔다 왔으니까 엄마도 뭐 3년, 4년 있다 다시 오겠지 이런 생각으로 되게 잘 받아주셨는데 반대는 하지 않았는데 이제 한국에 계속 살다고 하니까 그때는 얘기가 좀 나왔죠. 그냥 잠깐 갔다 오겠다는 말씀으로 갔는데 6년 차, 이제 7년 차, 그쵸. 곧 10년 차 이러니까 멀리 떨어져 있으니까 그 네. 보고 싶은 마음에 맞아요. 그런 것 같아요. 부모님도 한국 되게 좋아하셔. 원래도 처음 한국에 올 때 부모님이랑 같이 여행으로 왔기 때문에 뭔가 한국은 안전하고 걱정 안 해도 되겠다 생각하시는 것 같더라고. 그게는 반대는 하지 않았고 딱 하나만 멀리 있으니까 무슨 일이 있을 때 부모님 나이를 계속 드시잖아요. 그때는 가장 힘들어요. 뭔가 해드리고 싶은데 맞아요. 네가 가겠냐? 아저씨 넌 못 간다 막 이렇게 얘기했는데 저는 사실 또 누가 안 된다고 했을 때 더 크게 마음을 먹어서 내가 보여주겠지 하다가 사실 그 친구들은 어떻게 보면 응원이 됐어요. 저는 네. 한 명 제일 친한 친구를 고셨어요. 대학교로 같이 왔어요. 기억할지 모르겠는데 뭐 저를 응원해 주셔서 감사합니다. 어떻게 되면 큰 도움이 됐으니까. 사실 저희 둘 다 되게 젊었을 때 왔으니까 기억도 잘 안 나지만 한국 드라마를 봤으니까 한국 오면 다들 이민호처럼 생기고 막 길 건너다가 누가 다 바로 살려주겠다는 있었는데 오니까 사람들 어디 가도 다 똑같네요. 그리고 그때 예상했던 거는 사람들은 친절하다고 생각하고 왔는데 사실 한국 사람들 정말 친절하는 게 맞아요. 어떻게 그렇게 밤까지 공부를 하지? 약간 이런 느낌이 좀 컸고 고등학생이었는데 홈스테이 가족이 저한테 뭐 9시까지 집에 와야 된다. 핀란드 사람 입장에서 고등학생 때 벌써 거의 성인이야. 네. 약간 이런 느낌이었는데 당연히 이제 여기 왔으니까 거기에 맞춰서 했지만 아마 한국에서는 대학생 될 때 그때는 약간 좀 불어주는 느낌인데 핀란드에서는 고등학교 때부터 뭔가 좀 자기의 책임을 그때부터 사실 핀란드는 저희가 세금 많이 내니까 그만큼 이제 복지를 받는 거고 지원해서 받는 거라는 것보다 모든 핀란드 사람들이 받는 거예요. 권리.
그죠. 권리니까 한국 학교 들어가기만 하면 나라에서 이제 지원금을 받으니까 그때 당시에는 한 달마다 500유로? 60만 원 정도 그냥 받았었고 학비는 또 다른 핀란드 나라에서 주는 대출이 있는데 이거는 또 이제 이자료는 1%, 1.5%였었고 이것도 뭐 시간 안에 졸업하면 나라에서 40% 내주는 것도 있고 이러다 보니까 사실 부모님이 도움이 없어도 핀란드 사람 마음만 먹으면 할 수 있는 저도 사실 고등학교 졸업하고 나서 바로 온 거 아니라 2년 동안 일을 하고 왔기 때문에 우리는 맞아요. 뭐 이 나이 때는 대학교 가야 되구나 뭐 이 나이 때는 결혼해야 되구나 그러니까 이런 거 없어서 그것 때문에 좀 여유롭게 올 수 있었던 건데 근데 한국은 아무래도 인기가 많아지니까 대학교에 들어가는 거는 조금씩 계속 어려워지고 네. 있는 것 같고 경쟁률이 많이 높아졌던 것 같아요. 아 저 여러 가지 있어요. 저는 엄청 더러운데 뭐 약간 곰팡이 청소 못해요. 뭐 세일스 매니저 같은 느낌도 했고 여러 가지는 했는데 이렇게 하다가 돈도 모으고 여행으로 계속 한국 갔다 왔다 했어가지고 무덤 알아? 무덤 근데 오랫동안 일했어요. 거기 이제 꽃을 이쁘게 만들고 약간 잔디를 깎고 막 이런 거 근데 거기도 알바비가 진짜 세. 경쟁률이 진짜 맞아요. 높아요. 그래서 하고 싶은 저는 안 사람들 됐어요. 엄청 많아요. 저는 약간 일을 하는 거에 대해서 부끄러움 없어. 그죠. 없어서 이거는 무슨 일이든 어차피 열심히 하면서 돈을 벌고 맞아요, 있잖아. 맞아요. 그러면 그거에 대해서 뭐 다른 사람 어떻게 생각하든 상관이 없다고. 그죠. 나만 행복하면 되니까. 맞아. 저희 어머니 원래 이제 핀란드에서 댄스 학원을 운영하시고 그것 때문에 이제 사업자 하는 사람들을 많이 만나는데 거기 가서 이제 자기는 한국에 대해서 다 안다. 나는 약간 한국 전문가 그런 것처럼 제 명함을 부리면서 다니는 거예요. 너가 한국 가면 거기 연락하라 막 그런 거예요. 가면 또 딸이 있다. 맞아. 막 우리 엄마도 그런 그래. 거예요. 다 가능해. 그쵸, 이게 번역, 동역, 가이드, 사업, 컨설팅. 오늘은 핀란드에서 한국까지 오는 이야기를 나눠봤는데요. 이 영상이 재밌었다면 구독과 좋아요 눌러주세요. Saiokessimia. Se on vähän semmoista, se ei maistu oikeastaan miltään. Mä hain nyt teitä. Joo. Tää on hyvä, mä tätä tuon teille paljon. Fine. Onnellisena sitä ruoan parhaimman makuiseksi, kun mä syön teidän kanssa. Kyllä ihan itkuu. No niin, nyt me mennään syömään tänne. Sitten. Ei 205. Aika värikästä. Kaikki värit on voimakkaita. Niin. Koreassa sanotaan 잘먹겠습니다. Ennen. Saiokessimia. Näitä on niin paljon. Suomessa on harvoin näin paljon. Niin, no ehkä buffeepöydässä, mutta yleensä vähemmän. Saako maistaa? Joo, hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Mistä mä aloitan? Mä yritän harjoitella näitä. Kari on oppinut aika hyvin kanssa, säkin. Mutta tämäkin on siis kimchiä. Se on, mikä on radish suomeksi? Nyt mä maistan tätä. No. Hyvää. Tosi hyvää. Hyvästä Koreassa tämä. Tää on kyllä hyvää kimchiä. Niin Karihan syö kokonaisen laatikon kimchiä kerralla. Joo, nyt pitää välillä hakea sitä korealaisesta ravintolasta. Puoli kiloa menee kerralla. Mutta joskus tässä on pappuja myös seassa, Joo. että siihen tulee enemmän ravintoarvoa. Vaikka yleensäkin korealaisessa ravintolassa niin aina tuodaan lisää noita side dishisia, Niin totta. mutta nyt on niin koko pöytä. Joo. Niin tää paikka on semmonen, että siis tää on korealainen buffet. Saa syödä niin paljon kuin ikinä haluaa, on toi keitto, riisi ja kaikki tää. Arvatkaa miten paljon tää maksaa. Tää kaikki kokonaan. Niin, per henkilö. 10 000. Mä sanoisin, että jos sä syöt niin paljon kuin haluaa. 18. Puolet siitä. 9000 wonia. Joo. Ja sit kun tässä on kuitenkin niin paljon erilaisia. Tää on kyllä sitten verrattuna joskus illalla, kun menet syömään, saat maksaa 17 000 ja saat pikkusen. Ai. Ei se euroissa kuin mitä 7. No kyllä Suomessa maksaisi vähintään joku 15, varmasti. Buffet. Ei, siis maksaa yli 40 euroa. Oho. Isä Kulta, voitko kertoa mulle, että miten suomalainen ravintola ja korealainen ravintola eroaa toisistaan? Mitä eroa niillä on? Niin, Suomessa ei ole näitä
niin sanottuja näitä lisukkeita koskaan, vaikka sä ostat annosruuan. Siellä ei tule mitään sitten ilmaiseksi siihen lisää. Jos sä haluaisit esimerkiksi jotain, jos ravintolassa olisi kimchiä tai jotain muuta, niin se maksaa erikseen. Joo, niinpä. Tää on niinku tämmöiseksi lounas buffet-ruuaksi mun mielestä maukasta. Oliko se tosi hyvä? Joo, tosi hyvä. Erittäin maukasta, koska Suomessa yleensä jos se on tämmönen lounasbuffet, niin se on vähän semmoista, se ei maistu oikeastaan miltään. Että tää on niinku maukasta silti. Miksi tuo kananmuna on tuon värin? Onko sitä keitetty pitkään vai miksi se on noin ruskeaa? Se on jotenkin niin kausatyössä. Tässä on myös soijaa mukana. Ja maista. Onko se eri maku? Siinä on enemmän makua kuin tavallisesti keitetty. Onko? Mulla on niitä lisää. Onko heitä lisää? Vois maistaa? Haluatteko tekin? Vois maistaa. Mitä nämä on? Nämä pitää. Mato. Syö eikä se on? kerro sitten. Ei. Joo. Ekaka. Ei. Ei kai se hiiren häntä ole. Ei miltä se maistuu. Hyvä. Mustakala. Tämmönen pieni. Koskaan ois ollut. Se on joku pieni muikku tai joku. Mutta ei ollut niin paha vaikka. Ei, mutta aika sitkeä. Yllättävän sitkeä. Tämmönen narska. Mielenkiintoinen. Voit käyttää haarukkaa, jos haluat. Mutta hän haluaa käyttää tota varmaan. Niin et otat lusikan ja laitat siihen mikä tämä on riisiä. Riisiä. Ja otat siitä riisiä. Ja sitten yrität saada siihen päälle yksi panchan. Mikä on panchan? Se. Onko se mustekala? Onko toi nyt se mustekala Joo, kanssa? se on kans. Niin se, koska tää ruoka voi olla vähän suolasta. Että tää on vähän suolasta ja suola ei ole kauhean hyväksi terveydelle, jos syö liikaa. Niin se tasapainottaa sitä makua. Koska näähän on tosi vahvoja. Joo. Ja sitten otan tähän. Ja sitten? Joo. Oliko tää nyt sitä mitä tää Se on? on jotain juuresta mun mielestä. Hyvä. Eikö se tasapainota sen maun Kyllä, jotenkin joo. paremmin? Joo, niin on. Se on helpottaa jotenkin sitä. Nimenomaan se tulisuuttahan riisi tasoittaa paljon. Että mulla on se, kun mulla ei mikään ruoka ole liian tulinen, niin se on... Minkä takia tää ruoka niin hyvää? Varmaan vielä siitä, kun tietää mitä tässä on ja miten se on valmistettu. Se kuuluu syödä, niin se vielä... Koska ei minä ainakaan ole ymmärtänyt, että riisiä pitää aina kaiken voimakkaan mukana syödä, että se tekee tasapainoa. Niin se auttaa ja selittää jotenkin niin kuin hyvin, että miten kannattaa. Että se helposti, se jotenkin tekee sitä vielä nautinnollisemman, ehkä sit siitä syömisestä. Niin. Et ehkä nautitaan niin enemmän siinä kuin Suomessa, niin täällä myös siitä yhteydestä, mikä siihen liittyy siihen syömiseen. Et se tulee jotenkin niin hyvän makusta. Et kiitos. Kiitos teille, että tulitte yhdessä. Mä hain nyt teitä. Joo. Tää on hyvä, mä tätä tuon teille paljon. Fine. Niin, nyt mä haluan. Nyt jaetaan teille sitten. No niin. Nyt sulle tätä kimchiä, eiks niin? Haluatko sä kaiken kimchiä? No, kyllä mä... Haluatko sä kaiken kimchiä? En mä tarvitse. Ihmiset tulee lisää. Noille tulee kyllä varmasti hätä, jos tulee iso määrä vielä joku urheilujoukkue tai joku lapsi, yläasteikäisiä poikia tai nuoria ja sitten ne syö, niin nehän syö noin kaikki. Mitä luulet? Niin. Ehtiinkö ne niinku tehdä tuolla sitten? Tekeekö ne niinku koko ajan lisää? Ne tekee koko ajan lisää. Joo. Ajattelin tänään nyt, kun täältä saa suoraan noin ruuat. No se oli ihanaa mun mielestä. Ne itse kävelee ja hakee ja hakee. Ottaa mitä haluaa. Niin, se on musta kans ihana. Saa valita ja saa kokeilla ja saa olla kokeilematta ja on vapaus. Sekin tekee sitä paremman makusta. Voi itse määritellä myös. Kyllä. Se tekee mielenkiintoiseksi myös sit sen ruokailu. Se on ihan niinku seikkailu. Mut kyllä mut tekee kaikkein onnellisemmaksi sitä ruoan parhaimman makuiseksi, kun mä syön teidän kanssa. Se on ihan itku. Alkaa mennä. Ihan täältä pakkaa.
Tää on liian hyvä, että jäisi tähän. Kerrankin saat syödä Niin, kunnolla. kerrankin saa syödä niin paljon kuin haluaa. Kyllä. Mahtava juttu. Ei tarvitse itse kokata Niin, tiskata. niin. Mihin me mennään nyt? Mikä tää näin iso talo on? No, tää on semmonen erikoisuus, mitä täällä Koreassa on, ja mä halusin vaan niinku näyttää tän. Mutta te näette, kun me mennään sisälle. Okei, onko jotain meille? 안녕하세요. 네, 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 여기는 어떻게 오시게 되셨어요? 그거 사실 저희 부모님 한국에 이제 놀러 왔는데 한국에서 어르신분들 어떻게 지내는지 되게 궁금해 하셔서 한번 보여드리려고 했거든요. 근데 네, 혹시나 그러시군요. 오늘 안내 한번 부탁드려도 될까요? 네, 알겠습니다. 이쪽으로 오실게요. 네, 감사합니다. 네, 일단 저희 기관의 식당부터 먼저 보여드릴 거예요. 지금은 식사 시간이 아니어서 이제 이곳에서 식사를 하십니다. Täällä yleensä syödään. 아침, 점심, 저녁. Sitten on aamupala ja lounas ja illallinen 네, täällä. 드실 수 있어요. 다 준비돼 있어요? 네, 준비되어서 어르신들이 직접 이제 식판을 들고 이동해서 음식을 담고 이제 원하는 자리에서 드실 수 있어요. Et saavat ruuat ja sit voivat istua minne tahansa haluavat. Voivat samalla viettää aikaa. Meillä on kello, soitto, tuosta voi... 한국 식당에 많이 보이는 그러니까요. 네. Hakeeko suuri osa niinku tuolta ruoan vai ensin vai onko se? Et se on vähän niin kuin, että tuossa on niinku buffetin salaattipöytä Joo. ja oikea ruoka tulee tuolta. Joo, okei. Niin, että saadaan aina yksi niinku pääruoka ja sitten tuossa on niinku kaikki sivuainekset. Niin, että tässä näkyy sunnuntaista lauantaihin, että mitä ruokaa tulee. Et siinä on kaikki erikseen. Ja siis tää on pelkästään aamupala. Sitten tässä on mitä tulee lounaalla ja sitten tässä on illallinen. No onpas paljon. Eikö se liihokkaa olesti? 저희 이제 영양사님이 계셔가지고 그날 이제 영양에 맞게 골고루 드실 수 있도록 하기 때문에 네, 다양하게. 이제 저희 어디로 가요? 이제 저희 어르신들이 살고 계시는 방으로 한번 올라가 볼까요? Niin, nyt me mennään katsoa, että missä he asuu täällä. 네, 여기 지금 공실이라서 비어있는 방이라서 Tää on 저희가 nyt tyhjillä. Se on hieno. Wow, näyttää. Wow. Eikö se ole jotenkin tosi nätti paikka tää? On valoissa ja nättiä. Ikkunasta näkyy ihania puita. Munkin kelpaisi asua täällä. Joo, tää olisi aivan ihastuttava ja siis kauniit pinnat, rauhoittavat kaikki nämä. Ja hyvä valaistu. 이쪽으로 들어오실게요. 신발 벗어주시고 들어오실게요. Onpa puhdasta ja kaunista. 이제 Mikä huone tuossa on heti? Se on 투룸으로 huone. 이루어져가지고 네. Okei, tässä on 2 huonetta ja tämä olohuone. 원래 혼자 쓰시는 거예요? 여기는 35평이라서 네. 사실 2분 정도가 많이 사용하는 곳이에요. Monesti kaksi Aini ihmistä on tämmöisessä kodissa. 한 분이 사실 경우에는 월에 한 210만 원 정도. Ko기에 i제 뭐 밥이랑 이런 것들 네, 다 다 포함돼 있는. Ja siinä on kaikki siivous ja ruuat ja kaikki on niinku siihen. Te saatte yhdessä. 지금 예약 가능하신지. Mua kiinnostaa, miten täällä toimii, jos tarvitsee lääkäriä. Sitten mennäänkö jonnekin muualle vai? 병원도 지하로 연결돼 있어서 바로 그래요? 옆에가 병원이에요. Tää se 국제성모병원. suoraan alakerrassa täällä on suoraan niinku reitti tunneli sairaalaan. Et ei tarvi niinku sen kauemmas lähteä. Et se on ihan 그래서 vieressä. 많이들 좋아하시고 많이 찾아주시는 것 같아요. Et senkin takia tosi monet haluaa asua täällä, että se on sit helppo niinku hoitaa kaikki tommoset Onpa asiat. hienosti. Pitkä jono. Tosi ihana, jos Suomessakin olisi tämmöisiä. Tämmöisiä voitaisiin mennä, koska tämän kaltaista niin palveluahan just tarttisi sitten. Niin ajatellaan, että vuokran päälle tulee se ruoka ja siivous. Niinpä. Niin mä luulen, että se niinku Niin. Ja helpottaisi sitten se sekin, mitä paljon. kuultiin, että sairaalaan, niin kuin, että varmaan pääsee aika nopeasti. 거의 걸어서 5분 정도? 네. Oi, mikä näkymä. Wow. Pesukone on täällä. Kaunis toi näkymä. Mikä vuori toi? Mikä tää nimi? 네, 여기 산으로 둘러싸여 있어서 공기도 좋고 나무들이나 이런 식물들을 많이 볼 수 있으니까. Voisiko meneekö tuolla jotakin kävelyteitä tai siellä olisi kiva käydä ainakin kävelyllä voisi tuolla yllä? Ja se ei ole ehkä kuitenkaan liian korkea, että jos on niinku vielä hyvässä kunnossa, Niin. kyllähän teki. 여기서 이제 산책하시는 분들도 많고 약간 산책길도 잘 돼 있는 것 같은데. 어르신들이 식사하시고 항상 밖을 나가셔서 아담한
산책로만 걸으시는 분도 굉장히 많아요. 여기는 욕실인데요. 샤워하고 하는 곳인데 저희 여기 이렇게 다 세대마다 이런 의자가 만들어져 있어서 어르신들이 불편하지 않게 이제 안전바랑 앉아서 샤워도 하실 수 있고, 그리고 가장 중요한 건 혹시 응급 상황이 생기면 여기 비상벨이 있어요. 이걸 당기게 되면 바로 안내 데스크랑 연결이 되어서 이제 긴급 상황에도 바로 대처할 수 있습니다. Wow. Ja tässä on tämmönen, tosiaan tässä on se kuntosali. Wow. Ei me mennä sinne ollenkaan, katsokaa vaan. Katsotaan vaan. Siellä voi kuulkaa. Mahtava, voi ei vaan, tämä olisi ihan. Olisi helppo mennä kuntoilemaan. Kaikki laitteet. Onko täällä ohjaajia myös, jotka voi auttaa, jos ei ole? Hän on yksi semmonen. Että hän on yleensä täällä töissä. On kyllä monipuolinen kyllä kaikella tavalla. 여기는 온유방이라고. 여기는 미술동이에요. 그럼 여기 어르신들 네, 작품이에요. 네. 아 진짜로요? Joo, ja nämä on niinku täällä asuvien ihmisten taideteoksia. 네. 오. 전문가, 예술가 아니더라도 사용할 수 있는 공간인가요? 네, 그럼요. Mutta nämä on kyllä aika... 여기는 은총방이라고. 안녕하세요. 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 살짝 들어와도 될까요? 네, 한번 구경해 보시겠어요? 지금 혹시 뭐 하고 계셔요? 연습하고 있어요. 연습. 단 harjoittelee kirjoittamista. 글씨는 너무 이뻐요. Onkohan koko niin kuin aiemmin? 원래 어렸을 때부터 하신 거예요? 여기 와서 배우는. 아 그래요? täällä. Joo. 아 너무 감사합니다. 감사합니다. 네. 자, 여기는 탁구장이 있고 여기 안쪽에는 당구장이라서 Eli siis pingpongia voi pelaa ja sit voi pelaa bilistä. Bilistä täällä. Onko tää paljon käytössä siis varmaan ihmiset? On saran들 많이 쓰나요? 네, 여기 Monta. Ai se tuossa on peili tietysti. Mutta Niin. iso huone. Ihana paikka. Kaunis sohva sielläkin. Voisi voi välillä vähän istuskella. Joo. Siis täällä on niinku käytetty myös tilaa jotenkin. Että tulee semmonen niinku, miten mä sanoisin, rento ja kiva olo, ettei ole semmoista ahdasta. 그러면 여기 시설 같은 데는 다 무료로 사용할 수 있나요? 네, 그럼요. 여기는 다 무료로 이용하실 수 있으세요. 아, 영화 관람을 이쪽에서 하고 있어요. täällä on elokuvia pääsee katsomaan. 이제 영화 관람 할 때는 이제 스크린이 밑으로 내려와서 화면으로 보실 수 있고, 중간중간에도 이제 TV, 이제 디스플레이가 내려와서 이제 여기 뒤에 앉으셔도 보실 수가 있어요. 와, On kiva eikö se aika mukavaa? Ihana istua täällä samalla odottaa. Jotenkin ei olisi ajatellut, että sieltä tulee toi elokuva. 저희 이제 노래방으로 한번 Ah, 가볼게요. 좋아요. lähemmäs. Joo. Okei, tää on mielenkiintoinen kyllä. 우와! Ihana! Oi, että tonne me halutaan. 까리, 노래 불러도 되나요? 부르셔도 돼요. 아, 그래요? 네, tällainen varaavan ajan ja sitten tulee ja laulaa ja lähtee pois. Voi vitsi! Tää olisi kyllä... 여기 최고인 것 같아. Aikoja, oi niitä aikoja, niin antoisin niin elää uudelleen. Luonnollinen tuo aika rakkauden. Ai lai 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 ja okei. 오늘 밤에 부모님이랑 노래방 가야겠네요. Hieno kyllä, tää on elämys. 진짜 좋아. 노래방에서 나오시면은 저희 사우나 여탕, 남탕으로 나누어져 있고 찜질방 안에는 이제 따로따로 방들이 있어서 이용하시면 됩니다. 사우나. Mikä tää on? 여긴 뭐예요? 도서관이에요? 네, 여기는 북카페예요. 아. 그래서 책도 보실 수 있고 이제 커피도 마실 수 있는 곳입니다. Niin ja sitten täällä on kans, että vaikka täällä on siis paljon kirjoja tietenkin, mutta näistä kirjoista tosi monet on semmosia, mitä täällä asuvat ihmiset on kirjoittanut itse. Itse? Joo. Onko se erikoista? Ne on Niin. täällä kaikki luettavana saa. Joo, että kaikki saa lukea ja jakaa niitä. Varmaan se on helppoa sitten, että voi keskustella myös niistä kirjoista niiden itse kirjailijoiden kanssa. 저 이쁜 계단을 따라서 내려가시면 병원으로 연결되는 곳을 알려드릴게요. 그 혹시 이제 몸이 불편하시면 그 사람들이 이제 어떻게 네, 그럼요. 이쪽으로 못 내려가시니까 반대편에 보시면 에스컬레이터가 있어요. 에스컬레이터까지 있어요? 네. 제가 네, 이쪽으로 오세요.
Perfect. On todella. Kyllä siis mä en pysy enää perässä. 지금 저희는 병원 로비로 이동을 해볼 거예요. Jotenkin niin kuin kaupungissa näin. 이제 이곳이 병원 로비입니다. Niin siis täällä on muutenkin, ei tää ole pelkästään vanhusten. 분들도 여기 병원으로. 네, 다른 분들도 이용하셔도 되고. 근데 이거 되게 신기해요. 뭔가 아, 바닥이요? 로비인데 아, 뭔가 비싼 호텔 같아. Tää on todella erityissairaala, kun täällä on radiation onkologia. Joka vaikuttaa fyysiseen terveyteen myös. Kyllä, joo, se on ihan se. Se on hieno. Sitten kanssa täällä on tosi hyvä puoli se, että täällä on se ensiapu huonekeskus tai tämä. Niin se on 24 tuntia päivässä auki, joten jos jotain tapahtuu tuolla kun asuu vanhuksille, niin ne pääsee heti alle 5 minuutissa hoitoon. Ne saa heti avun ja heti hoidon, niin ei tule mitään ikäviä tilanteita, vaan sen takia, että ollaan myöhässä hoidon kanssa. Joo, kyllä. Et se on mun mielestä asia. Ei voi olla enää. Tää on kuin taivasmaan päällä. Mutta sitä huomaa, että korealaisessa niin kuin yhteiskunnassa arvostetaan todellakin niin kuin iäkkäämpiä ihmisiä. 여기 이제 보니까 너무 좋은데 입주 조건이 어떻게 되는지. 이제 60세 이상 혼자서 독립적으로 생활하실 수 있는 분들이 입주하실 수 있는 조건이고요. 건강 상태나 이런 것들이 이제 혼자서 밥을 드실 수 있고 식당까지 내려와서 혼자 이제 다 이동을 하셔야 되기 때문에 그런 것들 위주로. Tää on kyllä todella hieno paikka asua ja elää. Kiinnostaa vain ihan mielenkiinnon vuoksi, että minkä verran kuukaudessa on kustannukset, jos täällä asuu. 아무래도 가장 중요한 부분일 것 같은데 이제 아까 보셨던 방 같은 경우는 35평이에요. 35평은 3억 6,400만 원 정도 이제 월 생활비가 따로 있는 거예요. 네. Se on vähän niin kuin meillä asumisoikeus. Sitten vielä yksi tähän liittyvä, että asuvatko he täällä, tietysti jos on hyvä kunto, he asuu täällä vaikka kuolemansa asti, mutta jos sitten sairastuu ja heikkenee, niin saako sen sitten sen, niin kuin sen sijoituksensa takaisin, kun lähtee täältä vaikka? 여기서 잘 생활하시다가 만약에 그냥 이제 나가시고 싶다 하시면 그런 계약 조건에 따라 이제 나가시게 되는 거고, 만약에 잘 생활하시다가 돌아가시거나 하게 된다면은 보증금이기 때문에 그 돈은 이제 받으실 수가 있어요. Kiitämme sydämestämme, että olet kertonut meille niin paljon tästä paikasta ja täällä on meille aivan uutta nähdä ja kuulla tällaista, mitä täällä tapahtuu ja minkälainen talo tämä on. 아닙니다. 저도 영광이었습니다. 감사합니다. 감사합니다. Tällaisen mä haluaisin ainakin siinä vaiheessa kyllä muuttaa ilman muuta. Mutta tietysti ollaan kiitollisia, että nyt nähtiin ja meille esiteltiin tällainen paikka, että tiedetään, että näinkin upeasti voidaan täällä Koreassa voi olla niin kuin tällaiset mahdollisia. Mä en ole tiennyt oikeastaan mitään. Niin. Mutta nyt tietysti toivotaan, että me eletään kaikki pitkään terveinä ja rauhassa, että saadaan nauttia toisistaan.